No niin, morjes morjes, täällä taas pelataan Among Usia, joo. Tällä kertaa mukana on Karkki, Banaan Fairy ja Veetiksi. Eli Banaan Fairy on Murvel. Kyllä. Siellä tehty vai? Leikitään posteljoonia tai mitä tää nyt onko sitä? Tää on säläisiä informaatioita. Kuka täällä pelleilee taas? Täällä oli joku tyyppi, joka vaan katos. Kuka katos? Fake task. Kun mä en oo ihan varma, että kuka se oli. Mä ainakin tulin sinne. Joo, sä olit siinä. Kuka se kolmas? Näet sitä kolmatta tyyppiä siinä. Mä en muista, kuka se oli. Miten, tässä on näin vähän vote-aikaa. Tää pitää kyllä vaihtaa. Katoppa joo, vaan, joo. Kauheasti. Joo, se olisi hyvä vaihtaa. No, ensi kierrokselle sitten. Juu, sori. NP. Jos mä nyt tällä kertaa ehtisin tän tehtävän tekemään. Noin, viedään taas postelionileikkiä tonne noin. Sitten jos joku olisi nyt... Sitten tonne joku varmasti murhaa mut täällä. Siinä mooni on nyt vähän erikoinen. Karkki, kuka meitä tuli vastaan? Missä se oli? Se oli joku vihreä. Missä se oli? Ihan kun mä olisin nähnyt ton oranssin niinku hyppäävän tuolta luukusta ulos. Ahaa, mut siis mä löysin... Varma siitä. Mikä se on North Up? Joo, mikähän se huoneen nimi on? Me tultiin reaktorilta pois, me mentiin suoraan ylös. Mut sieltä tuli meitä vastaan joku. Ja mä vaan rekisteröin, että joku tuli vastaan. Mä vaan sanon sen, että mä oon tehnyt kaikki mun taskini. Ja... Mäkin oon tehnyt. Okei, mut karkki on luotettava. Mä olin miten toi sanotaan, Rommin kanssa siellä lähellä. Joo, mä olin siinä napin lähellä sen kanssa lopusta. No kun mä en oo varma, että oliko se tummanvihreä vai oliko se vaaleanvihreä, mutta vaaleanvihreä syyttää tosi, se syyttää meitä. Mä ainakin lähtisin luottaa Rommiin, ainakin niinku minä, mutta en mä tiedä teistä. Ja mä taas luotan Karkkiin. Trust me, I'm innocent. Jos minä ryhmissä, missä nyt meni, niin sitten I didn't do it. Mä skippaan, en mä käsitä. Punainen epäilee Rommia. Punainen punaiseen ja... On ihan varma, että joku tulee mun kimppuun. Vähän hermoissani... Komsiin... Oranssi! Siinä on se käytävä, mistä pääsee reaktorille. Mä näin, kun oranssi hyppäs venttiin, sit se tuli sieltä ulos, ja sitten se lähti seuraamaan mua. Mä juoksin aivan täysillä napille ja painoin sitä. Joo, ja mäkin taisin nähdä sen aikaisemmin hyppäävän venttiin. Joten mä äänestän kyllä siitä. Se oli just siinä on se reaktorille menevä käytävä, siinä oli ventti. Mä näin, joku hyppäs venttiin, mä en nähnyt vielä siinä vaiheessa kuka. Sit sieltä hyppäs jo ulos ja mä näin oranssi. Toivottavasti oot oikeessa. Jeeeeee! Sehän se olikin. Jippii. Katsotaas. Täällä tehtäisiin, mitä me täällä tehtäisiin. Mitä me täällä tehtäisiin. Hoi, rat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 
Storageneessa, vaikka mä en sitä reportannut, mä tulin ihan ton Miian perässä. Missä se Storage? Onko se siellä tota se on kahvilla vieressä? Joo, siinä. Okei. Okay. Mä tiedän sen asti, ainakin, koska että se on banaani on safe, koska mä näin, kun se teki sen skannausjutun. Joo. Ja karkkikin näki se. Cinnamon itse asiassa ei tehnyt sitä. Tai se pörräs siinä kait, mutta mä en tiedä, että kerkesikö se sinne asti, koska mä en ainakaan kerännyt kahvila asti.
Mä en kyllä nähny, ketähän sieltä olisi tullut vastaan. Mä en muista kyllä mut yhtään. Mut jos se on ventannu. Se, no joo, toi, se on kyllä. Ei mä koe epäily mua, kun mä tulin sen perässä. Kun mä olin justiin menossa Storagen eteen tekee sitä ihmeä. Varmaan sähkötehtävä, mä oon varma mikä se on, niin siihen tekee sitä tehtävää, niin siinä oli se ruumis ja ei mitään päällä mitään. Mutta siis, jos se näki, että toi Violetti venttas, niin sitten... Skippa sitten kun... Sitten se voi äänestää ulos, jos se ei ollutkaan. No, periaatteessa joo, mutta mä ainakin voten myös skippoten. No joo. Mäkin skippaan nytten, kun ei yhtään ja vielä. Joo. Tää oli niin nopee. Joo, ja vielä niinku vasta yksi kuollut, niin... Itseasiassa pinkki voisi olla mulla sus, koska se muutenkin könnäili ja teki jotain ihmeellistä heti alussa. Mutta ehkä tää on se ensimmäinen peli tässä mapissa. No, se voi olla kyllä totta. Joo, mulla se ainakin on eka peli tässä mapissa. Cinnamon löytyi siitä, mikä se on, missä puhdistetaan kroppaa, niin sen edestä. Puhdistetaan kroppaa? Niin, se putki sinne Sanna reaktorille. Hetkonen, miksi mä en nähnyt sinne putkessa ketään? Vaikka mä justiin matkalla putki. Matkalla putkeet. Kuka sun perässä on ollut? Mulla oli Vio. Vio muuten tuli sieltä päin. Niinku, punainen. Koska se oli siellä ylhäällä, kun mä tein sähkötehtävää. Se lähti sieltä, sit se tuli hetken päästä sieltä takasi. Ja se viime kierroksella syytti aika paljon purplea. Niin. Mulla on sus toi punainen. Koska se kävi niinku vaan siellä kääntymässä. Se on vähän kyllä epäilyttävä. Siis, hetki, eikö sä tullut sinne vielä niin sinne ylös kävä? Niin, se followas mua siinä, sen jälkeen lähti seuraamaan mua, kun se oli, tuli sieltä pois. En mä tiedä, mä voten Vioo. Blood is on your hands, boys and girls. Jos ei sattua, niin sitten jo, sit se on, sitten mä en tiiä. Niin paha homma on jo, vaikka niin, jos ei ja ole. Ja ei kun niin se ei voi olla murhaaja. Se ei voi muuta olla banaanikaan, koska sä teit sen skannin. Niin, et voi epäillä mua. En voi, en. Mä oon ollut banonnäköisesti kanssa tässä vähän niin koko ajan ja niin kuin silti ihmisiä on kuollut, että... Jos ei se ole Vio, niin sit äänestetään purple ulos. Joo. Mä lupasin sen Violle. Mäkin. Mä en edes kattonut. Goodbye! Ei olla. Uppakka, papakappa, teidän käsissä on murhat. Dick.
Nyt rummi on sus. Reaktorilta löyty. Ja siellä oli sinä. Ja siellä oli sinä. Ja toi Violetti. Ja Violetti löyty kuolleena. Taitava poika. Joo, ja Violetti oli kans vähän niin sus. Mä ajattelin, että... Kuulostaa, että sä kyllä koetat peitellä omien jälkiä. Mä kävin siellä. Mä ajattelin, jos se on Violetti, niin sä löydyt sieltä kuolleena. Mut sit sieltä löytyi Violetti kuolleena. Mä menin itse asiassa pörräille eestas ja mä olin silleen, että no niin, rummi meni sinne Violetin kanssa. Et mä menen kohta katsomaan, että mä löydän rummin ruumiin. Ai että rummi! Nyt on kyllä vähän sas. Nyt on kyllä rummi mun mielestä sas. Kyllä on jo vähän ehkä tota. Ei ole kyllä. Nyt menee ihan väärälle henkilölle. Ja kirjoitin vielä sen rummin nimen väärin. Mutta rummi on kyllä sus. Jos se saa rummi, niin sitten mä en tiedä enää kuka se voi olla. Joo, sit on kyllä tullut joko... Ja kun rummi ei tullut edes... Ja rummi ei tullut edes meidän perässä sinne. Rummi? Puolustaudu. Että rummi on saatanut... Mitä joku ennäksi mua? Okei, okay, you got me. Vitsi kakki. Veeti, sä oot kyllä aika taitava.